siinä muuten olis yhtään mitään, mut taas jokainen influensseri eksyy itään. Kirsikapu täydessä kukassa, takaa täydellisen kuvan instassa. Onneksi tiedän paikan, jossa influenssereja ei näy. Meikäläinen siellä sitäkin useammin käy. Pääsispä kohta taas ruiskumestari. Roihuvuoren paratiisiin. Ruiskumestariin. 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 Ja täällä käy ihan aitoa Itä-Helsingin väkee. Se näkee ilman Paavo Arhinmäkeä. Avain, asa ja notkea rotta. Kaikki mitä kuulet Itä-Helsingistä ei oo totta. Roihuvuoressa saat olla ihan omassa rauhassa. Kohta pääsee taas ruiskume.